Nyt jos miettis tota reissuun lähtöä uudestaan. Toi Oppenheim Blue. Pokkana marssitti vaan sisään. Eikö sä tuollaisen talon joskus? Okay. Milloin me nyt sinne oltais sitten muuttamassa? Luna! Täys horror show. Kaikki luuli, että Luna on Irpan lapsi. Niin ehkä sitä olisi harkinnut vielä 2 kertaa. Mä kurkkaatko se sieltä? Okay. Good morning, Alex. Me aloitettiin tää päivä tällaisella oikein kunnon Hollywood-turistikierroksella. Heti tälle aamusta, kello ei ole edes vielä onkohan 9:ääkään, mutta se on kyllä ollut hyvä puoli tässä, että tämä jetlag on vähän sekoittanut sille omaa unirytmiä ja muuta, niin tulepa ainakin herättyä aikaisin. Ja me ollaan viimeksi oltu Joen kanssa täällä, olisikohan siitä nyt 3 vuotta aikaa, että siinä mielessä kans kaikki nämä niinku tämmöiset kunnon turistikohteet, niin nämä on niinku koluttu läpi ja nähty jo silleen useampaan kertaan, mutta nyt totta kai niinku vähän eri fiilis tulla näyttänyt myöskin Lunalle. Ja kaiken kaikkiaan tämä on nyt meidän 5. päivä täällä Hollywoodin alueella, että eka me oltiin jo pari päivää, me oltiin Calabasasissa, joka sitten on enemmän tuonne niinku Malibuun ja silleen osittain myös rannalle päin. Niin me oltiin siellä ensin pari päivää ja sitten nyt ollaan oltu useampi yö tuolla Joen ystävän luona oikeastaan aika lailla niin kuin keskellä Hollywoodia, mutta tässä on ollut just niin paljon, Joillakin ollut tapaamisia ja muuta kaikkea tällaista, niin sit mä oon ollut aika paljon Lunan kanssa, niin ei oo niin kuin hirveästi tullut pyöritty täällä näillä, niin kuin, näillä turistialueilla, mutta nyt mä ajateltiin, että tää on semmonen päivä, että meillä on vähän paremmin aikaa tässä nyt kierrellä myöskin näitä turistikohteita. Okei, meidän tämä Hollywood kautta Losi turistikierros jatkuu sillä, että me tultiin tämmöiseen Millsin dineriin, joka on tällainen tosi perinteinen amerikkalainen dineri. Ja joka Losi-reissulla tämä on kyllä ainakin meidän tällainen niin kuin must kokemus. Ja muistan, että mä oon tuolla syönyt ainakin ihan sairaan hyvää tämmöstä omenapiirakkaa, semmoista oikein niinku jenkki omenapiirakkaa. Mut nyt meidän pitäisi herätellä vähän tuota takapenkkiä tuolla, koska vielä ei oo niinku lähelläkään päiväuniaikaa. Mut kuten sanottu, niin tää meidän unirytmi on täällä nyt vähän tälleen elänyt, niin sitä nukutaan sit milloin missäkin vaiheessa. Luna! Mimi ja mamma. Luna! Ja apina täällä totta kai kainalosta on ollut Lunalle. Nyt maailman tärkeä juttu sieltä lähtien, kun me käytiin siellä eläintarhassa ja toi tuli sieltä mukaan. Tälleen jenkeissä, kun tilataan vähän mysliä, niin täältä tulee tällainen niin kuin kokonainen saavi. Totta, siis ihan vahingossa suoraan tätä Melssiä vastapäätä, niin tässä on toi Oppenheim Group. Eli siis tää Selling Sunset-toimisto, jonka nyt uusin kausi alkoi itse asiassa pari päivää sitten ja me ruvettiin sitä katsoa täällä, niin jotenkin sille ihan eri fiiliksellä katsoa sitäkin, koska kaikki kämpätkin on täällä. Istuma. Luna, haluaisitko sä tuollaisen talon joskus? Haluaisitko? Okei. Jatkettiin tätä meidän turistikierrosta silleen, että me ajateltiin, että me mennään kokeilemaan, että jos me päästäisiin tuohon legendaarisen Beverly Hills Hotellin niin kuin kahvilaan vähän fiilistelee sitä, että millainen paikka se on. Ja siis siitähän me vaan ihan niin kuin pokkana marssittiin vaan sisään, luotettiin Lunan söpöys viehätysvoimaan ja ei siinä paljon meiltä mitään kyselty, vaan mentiin sitten sinne sisälle vähän katselemaan, että millainen paikka se on. Ja onhan se tosi upea, mutta ehkä sitten kuitenkin kun näki sen allasalueen ja niin kuin sitä sisätilaa sen enempää, niin
En mä tiedä, onko se sitten kuitenkaan ehkä ihan silleen hintansa värtti. Ja eikä toikaan nyt mikään niinku ihan mahdottoman hintainen oo, mut silleen, että ei kyllä ehkä niinku itse kuitenkaan välttämättä maksais ihan niinku 1,5 tuntia välttämättä yöstä. Mut silti niin kyllähän toi paikka hinki semmoista tosi vanhan ajan Hollywoodia, et siinä mielessä aika semmonen tosi niinku ainutlaatuinen ja uniikki hotelli. Käymään täällä tällaisella niin kuin Universal City Walkilla, eli ei siellä niin kuin varsinaisessa huvipuistossa, vaan tää on niin kuin vaan tällainen oikeastaan iso ostoskeskus, jossa on sitten on kaikkia tällaisia niin kuin lahjamyymälöitä ja sit löytyy just paljon ravintoloita ja tällaista. Ja siis tämä on tehty tosi hienon näköiseksi, mutta siis selkeästi toi tollanen vesisuihkulähdejuttu, niin se oli kyllä iso hitti. Me ei saatu lunaa sieltä ei niin kuin millään pois. Ja totta kai mä kastuin myös itse kokonaan, koska mitäpä sitä ei tekisi silleen lapsen iloksi. Mut joo, kyllä ehdottomasti sit kun Luna on vähän ees isompi, niin sit mä kyllä mennään ihan siinä huvipuistoalueella. Mut silleen vielä tuntuu, et ei oo kyllä ehkä ihan välttämättä ihan vörtti, koska noi on aika silleen hintavia. Ne pääsylippujen hinnat, niin ehkä sit mieluummin odottaa, et sit siitä niinku on oikeesti silleen jotain iloa, koska tälleen toistaiseksi niin hän on erittäin fiiliksissä tosta pelkästä vesiputousuihkulähdejutusta, niin ehkä silleen turhaa sit vielä tässä kohtaa ne huvipuistolaitteet. Joo. Viimeiset akun pisarat. Irppa! Laitaa lunalla. Tosin Irppa on löydetty. Noi, laitaa lunan tarrakirjat. Meillä on täällä ollut tämmönen kahvikeksi hetki. Lunan tarrakirjat messissä. Lähdetään vähän käppäilemään, Joeylla on katossa yksi tapaaminen, niin me lähdetään vähän kuljeskelemaan tällä alueella. Yksi minä akkoon. Luna on ihan rakastu meidän Irmaan. Amerikan täti. Niin, Amerikan tädin Jolis. Kaikki luulivat, että Luna on Irpan lapsi. Mä oon joku näni täällä mukana. Se on täällä lippis. Mä todettiin, että okei, että 2025 meidän kotiosoite löytyy täältä. Ja ei nyt välttämättä mistään silleen Hollywood Hillsiltä tai Beverly Hillsistä, mutta siis Losista. Ja kyllä me tähän lyötiin ihan kättä päälle. Pikkujuttu ilmestyy aina joka arkipäivä maanantaista perjantaihin. Moi moi! Mulla meinaa aina tossa lopetuksessa puskee kunnon ne YouTube-maneerit, koska monesti sit on saattanut videon lopettaa silleen, että sen kuvan on peittänyt. Ja sit mä oon tässä jotenkin niinku koko ajan silleen moi moi! Mut Losista nyt siis kotiuduttu oikeastaan jo muutama viikko takaperin. Ja täytyy kyllä sanoa, että kyllä niinku koko se reissu tuntui tietyllä tavalla vähän semmoselta unelta. Ehkä on niinku senkin puolesta, että koko ajan tuntuu, että on vähän niinku jotenkin sille ehkä pikkusen puolilla tehoilla. Tai jotenkin ei ainakaan niinku täydellä aivokapasiteetilla. Ja se johtui siitä aikaerosta, joka ei ole kyllä koskaan ollut noilla edellisillä reissuilla jotenkin noin paha. Ja iso syy siihen, että koska nyt mennään lapsen kanssa, niin sä kannat tavallaan niin kuin ehkä jopa silleen kolmen ihmisen sen aikaeron. Ja on sen aika vaikea silleen pienelle lapselle sanoa, että hei, et kuulepas, että nyt niin kuin yö onkin päivä ja päivä onkin yö, että yritäpä sopeutua, niin kyllä siinä aika kauan kesti. Ja täytyy kyllä sanoa, että silleen, että nyt jos miettisi tuota reissuun lähtöä uudestaan, niin ehkä sitä olisi harkinnut vielä 2 kertaa, koska siis meillähän meni siihen suuntaan ja takas suuntaan, niin oikeasti 4 yötä molempiin suuntiin oli ihan täys
horror show, jolloin kukaan ei nukkunut. Että ja silloin kun lapsi ei nuku, okei, lapsi voisi nukkua päivällä, mutta sit sä et ite nuku päivällä, koska haluaisi palauttaa sitä rytmiä jotenkin. Niin sit se lopputulos on vaan se, että ei ite nuku ollenkaan. Mut sit näin muuten ja töiden puolesta niin erityisen onnistunut reissu. Ja itse asiassa mun podcastin puolella mä kerron sit vähän tarkemmin, koska meidänhän haaveena on myös ollut se Losiin muutto. Niin siellä mä sitten kerron, että milloin me nyt sinne oltais sitten muuttumassa ja minkä ihmeen takia. Nyt ehkä joku siellä saattaa vielä olla silleen, hetkonen hei, että mikä ihmeen podcasti, koska mähän en oo täällä YouTuben puolella kertonut tästä mun podcastista vielä yhtään mitään, Instagramissa senkin edessä. Mut jos et siellä seuraa, niin tää saattaa olla ihan sulle niinku uusia uutisia. Mut mä ajattelin nyt muutamia juttuja kertoa tosta mun podista, ehkä sellaisia, mitä mä en oo vielä missään muualla oikein kertonut. Ja yksi niistä on kyllä ehdottomasti se, että toi podcasthän syntyi oikeastaan niin kuin sellaisen epäonnistumisen seurauksena. Ja tää oli nyt se, että koska mä en silloin viime keväänä, mä en saanut sitä opiskelupaikkaa sinne tohtoriohjelmaan, mistä mä oon myöskin täällä kertonut. Ja mä olin niin pettynyt itteni ja jotenkin niin kuin mä olin ihan täysin valmistautunut siihen, että tää syksy niin mä oon niin kuin koulussa ja opiskelemassa ja mä työstän mun väitöskirjaa ja se on se mun juttu. Ja sit kun se tavallaan vietinkin pois, niin sit mulla tavallaan hetkeksi aikaa valtas niin semmonen tyhjyys, että mitä mä nyt sitten teen ja ei musta oo mihinkään ja seuraavakin juttu, niin mä varmaan epäonnistun siinä ja näin. Kunnes sit taas ehkä itelle tuli sellainen jonkunlainen herätys siihen, että toi epäonnistumisten pelko, että se ei voi nyt lamauttaa mua ja siksi mä päätin, että okei, että mä lähden toteuttaa ehkä silleen vielä hullumpaa unelmaa, mikä mulla on ollut tästä mun omasta podcastista oikeesti jo tosi tosi pitkään, mut sitä on vaan jotenkin silleen hieronut, että mikä nyt on, niin kuin, että milloin mä oon tavallaan valmis siihen, mikä nyt on se täydellinen joku konsepti. Ja niin kuin, että kaiken piti olla jotenkin tosi valmista ja täydellistä. Mut sit taas mä oon monta kertaa todennut, että jos mä yritän tehdä jotain valmista ja täydellistä, niin se ei valitettavasti koskaan näe päivänvaloa. Ja sitten mä päätinkin, että ei juman kautta, että nyt mä vaan aloitan. Ja tadaa, siitä tää mun pikkujuttu podcast sai siis alkunsa. Ja mä halusin tehdä riskilläkin sellaisen podcast-konseptin, johon ei ehkä olla ihan totuttu. Tai se ei oikeastaan noudata niin kuin mitään sellaista niin kuin ehkä perinteisen podcastin kaavaa, jossa jaksot tulee kerran viikossa, kestää 45 minuuttia ja sitten siinä on kaksi kaveri, jotka juttelee keskenään ja näin. Niin oikeastaan mä oon niinku rikkonut ton kaavan täysin siinä mielessä, että jaksot onkin vaan 10 minuuttia ja ne ilmestyykin 5 kertaa viikossa ja mä pyhölöttelen niissä sit ihan vaan täysin näin niinku yksinään. Ehkä vielä neljäntenä se, että mulla ei myöskään ole mitään sellaista yhtä tiettyä jotain aihetta tai teemaa, vaan ne aiheetkin voi olla silleen about mitä vaan. Että totta kai mun toistuu semmoset tietyt teemat, jotka on myös omassa elämässä tosi tiiviisti läsnä. On vaikka juttuja vanhemmuuteen liittyen, uraan liittyen, semmoiseen itsensä kehittämiseen liittyen. Sit ihan semmosia niinku päivittäisiä jotain kaiken maailman kommelluksia ja mitä liian mitä nyt tässä sattuu koko ajan. Matkustamiseen liittyen myös jonkun verran tällaisia sattumuksia. Mut kyllä jos mä jonkunnäköisen semmosen kattoteeman määrittelisin, niin koska toi podcast on syntynyt tavallaan epäonnistumisesta, niin mä ammennaan siinä podissa tosi paljon sellaista tietynlaista niin kuin epäonnistumisten häpeää ja tavallaan itse asiassa omien virheiden kohtaamista, sitä kun tuntee itseänsä vähän noloksi ja kiusalliseksi. Ja tällaisia hetkiä, kun niitä oikeasti tuntuu, että omassa elämässä tapahtuu silleen about päivittäin, niin sen takia myöskin jaksot ilmestyy aina 5 kertaa viikossa ja ne on siis vaan sen maks 10 minuuttia kerrallaan. Ja sitten, että miksi vaan 10 minuutin jaksot, niin oikeastaan siksi, että mä puhtaasti halusin luoda sellaisen podcastin, jota mä oon ehkä itse vähän kaivannut, koska rakastan kuunnella sekä äänikirjoja että podeja, että ihan mitä vaan. Mut silti välillä tuntuu, että niin kun päivän mittaan on niin paljon semmosia lyhyitä, pieniä hetkiä, jolloin olisi kiva, että kerkeis kuunnella jonkun jutun ihan silleen kokonaan, ettei tarvitsisi jättää kesken. Niin mä halusin noisin hetkiin luoda sopivan podin. Ja sit näin niin kun sisällön tuottajana, niin mä oon kokenut ton sellaisena tietenkin tosi isona uutena haasteena, koska ei ole ikinä tehnyt mitään vastaavaa. Ja koska mä todellakin mä äänitän ja teen kaiken itse täällä näin tässä omassa pienessä huoneessa. Niin totta kai se on tuntunut sellaiselta isolta uudelta haasteelta, jossa on moninkin tavoin ollut tosi pitkälti sillä omalla epämukavuusalueella. Mutta samalla mä sitten taas koen, että se on tällä hetkellä mulle sellainen niin kuin sisällön muoto, jos mä koen, että mä pystyn olemaan jotenkin silleen jopa tosi avoin. Ja mun mielestä se on ollut niin ihana huomata, että miten musta tuntuu, että
silleen tosi lyhyessä ajassa musta tuntuu, että on jo muodostunut semmoinen meidän niin kuin tavallaan pikkujuttu yhteisö tietyllä tavalla. Että tuntuu just, että pystyy olemaan tosi avoin ja luottaa, koska tuntuu, että siellä on vaan ne tyypit, ketkä silleen oikeasti haluaa kuunnella. Ja mä en silleen malta odottaa, että me päästäis kans ehkä tekemään jotain semmosia, mä en tiedä vielä mitä, mut jotain sellaisia niin kuin ehkä yhteisiä hetkiä, jolloin kans pääsis silleen kohtaan myös jollain tavalla face to face, koska se on aina ihan parasta, jos pääsee joissain tapahtumissa ja tilanteissa saamaan silleen kasvoja ja nimiä niille, ketkä just mun juttu ja kuuntelee, niin se merkkaa ihan älyttömästi. Mutta ehkä tärkeimpänä juttuna nyt vielä, että mistä tota mun podcastia nyt sitten kuulee, niin se löytyy sellaisesta palvelusta kuin Podimo. Ja Podimosta löytyy nyt sitten laaja valikoima kaikkia huippupodcasteja, äänikirjoja myös. Ja jos sä oot nyt tyyppi, joka tykkää kuunnella joko podcasteja, äänikirjoja tai mun tapauksessa molempia, ja sulta ehkä löytyy joku semmonen äänikirjapalvelu, niin Podimosta sä siis löydät sekä ne äänikirjat että ne podcastit saman katon alta. Ja jotta sä pääsisit nyt testaamaan tota ja tutustumaan tarkemmin siihen valikoimaan, ja nyt ensinnäkin kuuntele noin mun jo yli 60 pikkujuttua, mitä sieltä löytyy, mun kuulumisista, mun tosi elämän sellaisista henkilökohtaisista asioista, joita mä en oo jakanut vielä missään muualla. Mä oon kertonut muun muassa mun lapsuudesta siitä, kuinka mä olin tietyllä tavalla ongelmanuori, kympin tyttönä huumepiireissä. Mä oon kertonut meidän sellaisia kasvatuksellisia päätöksiä ja linjauksia muun muassa kaksikielisyydestä, puhunut mun omista virheistä, epäonnistumisista, myös niistä oivalluksista ja onnistumisista, mut sit siellä on myös hyvin paljon sellaisia ihan päivittäistä, kevyttä kuunneltavaa, kaiken maailman kommelluksia, inhimillisiä sattumuksia, niin tää kaikki sulla olisi nyt kuunneltavissa ihan täysin ilmaiseksi, ja linkki tämän tarjouksen lunastamiseen löytyy nyt sitten tämän videon kuvauksesta, eli sitä kautta klikkaamalla sä saat lunastettua se 45 päivää ilmasta kuunteluaikaa. Ja se täytyy kans vielä sanoa, että Podimohan on mulle itselle jo entuudestaan hyvinkin tuttu, koska mä oon kuunnellut sieltä vaikka kuinka kauan kaikkien muiden podcasteja. Että mä voisin sitä teille näin niin kuin lämpimästi suositella. Ihan silleen ilmakin, että sieltä löytyy mun Podia. Mutta totta kai nyt sit vielä silleen erityisestä syystä. Että jos sulle ei vielä Podimoa löydy, niin nyt tuosta kuvauksen linkistä lunasta käyttöön se 45 päivän ilmainen kuuntelu. Mut siellä alkaa hämärtää, se tarkoittaa sitä, että meidän pitäis hakea toi pieni tyttönen kotiin päiväkodista. Sen verran kylmää ja pimeä, että me päätettiin nyt lähteä autolla. Oh, look at you! Tää leikit jatkuu päiväkodin jälkeen. Aika päättää tää video myös. Kiitos, että katsoit tänne saakka. Laitahan peukkua pystyyn karatilaaseen. Ja me nähdään ensi videolla. Moi moi! Ai, äitin vuoro. Halloween meni ajat päivä sitten, mutta mitäpä silloin väliin.